Käy. No niin, me vietetään täällä rompepäivää. Tämä on ilmeisimmin 17. rompepäivä. Rompepäiväksi kutsutussa antiikkielektroniikan kirpputoritapahtumassa on perinteisesti ollut noin 500 kävijää ja 30–40 myyjää. Päivän aikana on vapaa pääsy sekä myyntialueelle että radio- ja puhelinmuseoon. Museoyhdistyksen jäsenet saavat tapahtumaan ilmaisen myyntipaikan. Pikku nälkään ja janoon löytyy helpotusta kahviosta. Tapahtuma käynnistyy jo edellisiltana, kun talkooväki viimeistelee paikkoja kirpputoripäivää varten. Iltaohjelmana on perinteisesti järjestetty jokin viestintään liittyvä esitelmä paikalla yöpyville majoittujille ja karavaanareille. Niin, varmasti, kun ei tiedä. Hieno lähetinputki. Aito venäläinen. Neuvostoliitto. Ai Neuvostoliitto? Se on uutta, jos on joku vanha, joo. Hieno hopeoitu oikein. Mm-hmm. Sitten siinä on vielä tätä toista sorttia, niin mikä ilmeisesti kanssa käyttöön. Erkkikin sen touhu vaan ees takaisin, et tiedä mitä se osti. Yksi ostos sentään tuli. Minkä sinä ostit? Putki C63, osat siihen. Joo. Somerikon radio, siihen 50-luvulla. Joo. Nyt vaan pitää tehdä hieno koteilo siitä. Joo. Joo. Seuran varasto, myyntivarasto. Täältä löytyy tavaraa vaikka minkä näköistä sitten. Joka hyllystä. Kaikenlaista. Kaikenlaista, joo. Lopuksi vielä pieni kurkistus itse museoon. Porukkaa on kiitettävästi saapunut paikalle. Kyllä, täällä ihan mukavasti on. Mukavasti, joo. Niin, mielipiteet on pelkästään positiivisia. No niin, joo. Kaunis päivä ja iloisia ihmisiä paljon. Tavaraa on paljon joka puolella. Niin, paljon katseltavaa, mielenkiintoisia. Kyllä. Joo. Sillä lailla. Toivotaan, että jatkossakin tällä lailla tulisi vaan ihmisiä paljon. Niinpä. Niin.